No, totta kai se on ollut hieno juttu niin tähän kauden päätteeksi olla tässä mukana. Ammattipelureita kun seuraa tossa, niin varmaan tulee jotain pikkujuttuja opittu. Itseluottamuksen kannalta olisi aika tärkeää, että olisi. No joo, kyllä se huomaa, että aika kova tahti ollut ja välipäivät on silleen tärkeää, että pitää kyllä levätä, että jaksaa sitten reenata ja pelata. No onhan sen fyysisesti ja varmaan henkisestikin aika raskasta, että jalka pitää kumminkin liikkua sitten mahdollisimman hyvin joka pelissä, että kyllä, että jos ei välipäivänä lepää, niin kyllä sitten kentällä näkyy. Tällä katsoo niitä, mutta niin, mä oon vähän samaa mieltä, ettei siinä oikein kerkeä. No en mä nyt tiedä, onko siinä mitään yksittäisiä juttuja. Pyritään hallilla aina kun ollaan reena niin hyvin kuin pystytään. Sitten kun lähdetään pois hallilta, niin keskittää vähän muihin juttuihin ja jääkiekkoon, että siinä saa sitten itse kehitellä jotain. Laittaa kuntoon. No, tietysti siitä kerkeä puhumaan. No, en tiedä, onko siinä superinnoissaan tällä hetkellä, just kun heräsin, mutta varmaan vähän ja päästitte taas ihan hyvä fiilis päästä vähän kikkoilemaan.